Moi, mä oon Mikko Naakka. Mä oon opiskellut Lapin yliopistossa sosiaalityötä vuoden, mutta mut savustettiin ulos Lapin yliopistosta. Mä olen opiskellut itse aiemmin lääketiedettä ja mä olen itse asiassa kohta opiskellut 5 eri yliopistossa ja 2 ammattikorkeakoulussa. Ja mä voin kertoa siis Lapin yliopistosta sen verran, että siellä on hirveä ongelma oikeustieteen tiedekunnassa ja sosiaalityössä, jotka on näitä periaatteessa tämän yliopiston päätiedekuntia. Eli siellä on hirveänä kiusaamista ja sitten siellä opiskelijavalinnat ei esimerkiksi ole objektiivisia eikä myöskään se arvostelu. Ja sitten siellä on viety jopa näitä opiskelupaikka-asioita hallinto-oikeuteen. Ja totuus on tosiaan se, että kun mä arvostelin tämän yliopiston opetusta, niin tämä dekaani Merja Laitinen ja rehtori Antti Syväjärvi alkoi uhkailemaan mua. Ne kiesi nauhoittamasta niin kuin keskusteluja, mutta mä kuulin, kun hänelle jäi mikki päälle tällä dekaani Merja Laitisella, niin hän sanoi, että ei me voida tollaista kirjoittaa. Ne väärentää asiakirjoja, että ne menisi sitten läpi tuolla Pohjois-Suomen hallinto-oikeudessa virheellisinä. Eli totuus on se, että mut savustettiin ulos Lapin yliopistosta kiusaamisella, ja mä olen nyt vaihtanut taas yliopistoa Suomen sisällä. Ja pääkiusaajina on ollut tämä dekaani Merja Laitinen, rehtori Antti Syväjärvi sekä professori Timo Harrikari. Jos mietitte, että kannattaako Lapin yliopistoon hakea, niin missään nimessä ei kannata hakea sinne, että se on erittäin surkeatasoinen yliopisto ja se on tosi vaikea tehdä akateemista uraa. Tätä rehtori Antti Syväjärveä on jo aiemmin syytetty esimerkiksi rasismista liittyen naisprofessoreiden valintaan. Ja mä voin kyllä kertoa, että mä oon alun perin Lapista siis kotoisin, niin siinä se opetuksen laatu ja se kaikki on todella surkea tässä yliopistossa ja ei kestä mitään kritiikkiä. Eli mä oon nyt tehnyt tästä Antti Syväjärvestä uuden rikosilmoituksen Oulun poliisille. Aiemmin mä tein niin kuin sen Lapin poliisille, mutta Lapin poliisi ei tutki sitä. Eli täällä on korruptioverkostot. Mutta mä tosiaan itse olen siirtynyt taas Suomen sisällä uuteen yliopistoon, mutta voin kertoa totuuden siitä, kun siinä vauvapalstalla netissä tosiaan käy kuumana keskustelu liittyen Lapin yliopistoon, niin se Lapin yliopisto on todella surkea, että siellä on korruptiota ja siellä on esimerkiksi lestadiolaisia tosi paljon, että niihin kannatte varautua. Ja sitten tietenkin reindeer spotting on kuvattu siinä kaupungissa, että jos mietitte sosiaalityön skeneen, niin se voi olla aika kämänen siellä. Mutta missään nimessä niin useissa yliopistoissa opiskelleena akateemisena ihmisenä en voi suositella Lapin yliopistoa ja olen tehnyt siitä rikosilmoituksen.